No niin, hyvää tiistai-iltapäivää täältä Geotreamin webinaaristudiosta ja tervetuloa päivän webinaariin. Tämähän on kolmas webinaari, meidän kolmas ja viimeinen webinaari tästä sarjasta, jossa on käyty läpi ensinnäkin X9. Ensimmäisessä webinaarissa esiteltiin uusi Trimblen laserkeilain ja sen ominaisuudet, ja tuossa seuraavassa osassa käsiteltiin Trimblen RealWorks-ohjelmistoa ja erityisesti sitä, että miten jatketaan pistepilvidatalla tämmöisen enemmän tuolla rakentamisen maailmassa ja 3D-mallinnuksen osalta. Ja tänään meillä on vuorossa sitten TBC-ohjelmisto, eli Trimble Business Center-ohjelmisto, ja enemmän paneudutaan näihin maanmittaussovelluksiin. Ja tämäkin webinaari on vaan tämmöinen pintaraapaisu aiheeseen, eli TBC on laaja ohjelmisto ja siinä on paljon ominaisuuksia, johon palataan tuossa hetken päästä, ja tietysti paljon ominaisuuksia ihan pistepilvidatan käsittelyyn. Eli tässä nyt ei tietysti kovin syvälle voida mennä, että ihan keskitytään lähinnä näihin pistepilviasioihin ja hyvin esittelynomaisesti, eli mitenkään syvällisesti tietysti ei ole aikaa paneutua, mutta katsotaan tuossa sitten tulevaisuudessa, jos järjestetään aiheesta vähän syvällisempiä webinaaria. Meinaan tuossa on paljon tullut uusia ominaisuuksia tässä uusimmassa ohjelmaversiossa, joka hiljan julkaistiin nimenomaan tähän pistepilvidatan käsittelyyn, tämmöisiä tekoälyominaisuuksia, mutta palataan niihin hetken päästä. Eli mun nimi oli Sakari Mäenpää ja mä toimin täällä meidän Tima-tiimissä myyntitehtävissä, ja sitten meillä on, sanotaanko special guestarina, niin Immosen Kari. No niin, hyvää iltapäivää omasta puolestani kanssa ja kiitos Sakelle ensinnäkin kutsusta tulla tähän webinaarin kertomaan tuosta Trimble Business Centeristä, ja tosiaan aika monet varmaan tuntee minut, mä tunnen joitakin osallistujista varmasti, mutta tosiaan mun rooli Geotrimista on tuki- ja koulutuspäällikkö, eli vastaan siitä toiminnasta ja tiimistä, mutta monissa muissa asioissa mukana joskus on tuolta kyseistä vihreätä laitetta tullut käytettyä ihan oikeaskin mittaustöissä, että se nyt on profiilikuvaan tullut, ja joskus on hyvä muistaa vähän historiikkia, miten tähän nykytilanteeseen on päästy ja kuinka tämä nykytilanne on sitten tuonut lisäarvoa ja tehokkuutta tuohon tekemiseen. Kyllä. Joo, mulla on tuossa kädessä vähän modernimpaa teknologiaa, eli Geoslamin käsikeilain, että siinä on vähän kahden eri sukupolven tuotteita, jos näin voisi sanoa. On sitä varmaan 4 vuosikymmentä välissä. On siellä vähän aikaa väliin. Että kyllä mäkin olen tuommoista vihreitä laitetta itse asiassa käyttänyt jossain vaiheessa. Että on optinen takymetri tai teodoliitti kyllä tuttu. Joo, Karjahan täällä meillä sisäisesti kutsutaan Mr. TBC:ksi, että Nyt lopasin kyllä paljon. Tähän on Kiitos Certified Trainer, vai mikä tämä hieno titteli oli. No joo, tuossa jo kysymyksiä tullut tai yksi kysymys tullut ja kysymyksiä voitte tosiaan esittää sieltä sen kysymysikkunan kautta, ja kysymys kuuluu, että kuinka pitkään tallenteet on katsottavissa, eli ei tässä mitään aikarajaa ole, kyllä nämä on katsottavissa, voisiko sanoa, niin pitkään kuin palvelimet on pystyssä ja siellä kovalevytilaa riittää, eli tämäkin webinaari tulee tallenteena olemaan katsottavissa myös myöhemmin, ja myös ne aikaisemmat webinaarit, ne ei välttämättä ole vielä meidän tuolla verkkosivuilla, mutta jos ette ole saanut niistä, jos olette ilmoittautunut ja ette ole saanut niistä viestiä, niin laittakaa meille sähköpostia tulemaan, niin laitetaan linkki teille. No joo, mutta mennäänpä itse asiaan.
asiaan. Ja Kari, mikä tämä TPC nyt on, jos meillä on kuulijoita, jotka ei ole TPCn kanssa ollut tekemisissä? No joo, hyvin karkeasti tätä ohjelmistoa voisi kuvata, että se on käytännössä mittaamisen ja rakentamisen toimisto-ohjelmisto. Eli tänne tuodaan maastosta mitattua tietoa, olipa se sitten takyymetrillä, GNSS-laitteilla tai muilla mittaussensoreilla tallennettua. Ja tämä ohjelma sitten lähtee ja tällä ohjelman työkalulla lähdetään jatkojalostamaan sitten niitä tietoja eteenpäin, mikä se lopputuote sitten ikinä onkaan. Toisaalta taas tähän ohjelmistoon myöskin tuodaan suunnitelmatietoa sitten eri lähteistä ja jalostetaan se sitten tuonne työmaalle toteutusta varten eteenpäin. Ja se on hyvin ylimalkainen kuvaus, mutta ehkä tämä pääpiirteissään kertoo sen ohjelman toiminnosta. Ja sitten jos katsotaan niitä työkaluvalikoimaa. Sen verran tuosta voisin kysästä, tuolla on versio 2023.1, niin muistan, että tässä on ollut 5.9 on ollut edellinen versio. Tässä on ilmeisesti tapahtunut version numeroinnissa jotain muutoksia. Joo, se tuli itse asiassa tämän uusimman version myötä, mikä julkaistiin tosiaan vasta vähän aikaa sitten. Eli nyt tämä versionumerointi pohjautuu, niin kuin varmaan arvata saattaa, vuosilukuun ja tiettyyn järjestysnumeroon. Ja tämä on sikäli selkeyttävä tekijä, koska tuolla mittauspuolen Trimble Access-ohjelmassa tämä samainen versionumerointi on otettu jo joskin vähän aikaisemmin käyttöön. Eli nämä menee parhaimmillaan nyt vähän samalla syklillä. Eli voisi kuvitella, että ensi vuoden seuraava ensimmäinen julkaistava versio on sitten 2024 jotakin. Sillä tavalla tämän julkistusvuoteen pääsee helpommin kiinni. Kuinka monta versiopäivitystä tulee vuositasolla suurin piirtein? Sanotaan, että sen pisteen jälkeen olevia versiopäivityksiä tyypillisesti 2-3. Ja sitten se viimeinen numero on sitten sen mukaan, mitä erilaisia lisäyksiä tai muutoksia sitten noin ohjelman työkaluihin tehdään, niin siellä se numero voi muuttua muutaman kerran. Mutta nämä kaikki tulee sinne ohjelman käyttäjille, jotka on käyttäjä tätä ohjelmaa, niin tämän kotisivun sen uutisikkunan kautta tulee näkyviin, että mikäli jotakin uutta ohjelmassa on tapahtunut. Ja siellä on myöskin pikalinkki, josta voi sitten ladata päivitykset ja ottaa käyttöön sitten itselleen. Mutta versio tai ylläpitosopimukselle on katetta, jos versiopäivityksiä tulee kuitenkin useampi vuodessa. Kyllä siellä tapahtuu, sanotaan, että ohjelmiston työkalussa tapahtuu koko ajan kehitystä. Ja tästä voit klikkailla näitä yksi kerrallaan. Eli täällä vähän osviittaa siitä, että minkälaisia tietoja kautta tulosteita tähän ohjelmaan tuodaan sisälle käsittelyä varten. Että tuossa nyt pilahtikin jo pistepilviä äsken, mutta sitten tämä suunnitelmat, niin väyläsuunnitelmat kuin sitten muutkin, esimerkiksi infrarakentamiseen, kaupunkisuunnitteluun liittyvät asiat voidaan tuoda tänne. Tuolla infrapuolella tai maanrakentajien puolella tämä massatasapaino ja kuljetusten suunnittelu löytyy myöskin tuolta ohjelmasta, eli voidaan laskea, että miten paljon ja kutakin tarkoittaa sitten maamassojen liikuttelu työmaan osista toisille ja niin edelleen. Sitten nämä erikoissovellukset on se, mihin pureudutaan tänä päivänä, ja siellä nimenomaan tuo pistepilvi on se tärkein oikeastaan, ja se ensisijaisesti nyt tänä päivänä tässä esityksessä tilaa saava asia. Mutta kaiken kaikkiaan hyvin paljon erilaista toiminnallisuutta liittyy tähän ohjelmistoon, ja tuossa seuraavassa kuvassa vähän sitten katsotaan. Eli tämän halusin tuoda sen takia, että nyt viimeksi, niin kuin Sakke mainitsi, niin tämä RealWorks oli se ohjelmisto, jonka ominaisuuksia käytiin läpi. Ja jos pistepilvimaailmassa, niin näillä kahdella ohjelmalla on kuitenkin jonkin verran erilainen rooli. Eli TPC:ssä tietysti keilausaineistoa, pistepilviaineistoa voidaan tuoda hyvin monenlaisista lähteistä, että joko staattisista keilaamista tai muista lähteistä, mutta tärkeää TPC:ssä on, että tämä koordinaatistoasia. RealWorksin tapa käsitellä pistepilveä on puhtaasti mittakaava 1. Ja siellä tämmöistä koordinaattijärjestelmiä skaalausta ei tapahdu. Mutta TPC:ssä pystytään tekemään se ja jopa niin, että pystytään vaihtamaan pistepilvi koordinaatistosta toiseen. Mikä on paljon enemmän matematiikkaa vaativa työkalu, mutta eli voisiko sanoa noin yksinkertaistaen, että RealWorksia käytetään rakennuksen sisätiloissa ja TPC:tä ulkopuolella? Lähinnä rakenteiden mallinnuksessa, eli se pistepilviaineiston kokoluokka, ne fyysiset dimensiot varmaan erottaa ne keskenään. Ja tietysti liittyen siihen mallinnusominaisuuksiin myöskin.
jonkin verran niihin staattisten keilainten käyttöön ehkä tuo RealWorksissa on joitakin pistepilvityökaluja enemmän, mutta se mitä TPC:stä nyt muuten voisi tietysti mainita, että tämä on sellainen maastosta lopputuotteeksi tyypillinen toimintamalli on siellä ohjelmassa mukana, eli sieltä saadaan yhdellä ohjelmistolla käytännössä tuotettua sitten siitä lähtötiedosta riippumatta sitten ne toivotut kartta kautta muut esitykset, myöskin tietyt maastomallityyppiset ominaisuudet. Suomessa tärkeää on mainita se, että täällä on myöskin inframodel tuettuna, eli inframodel-aineisto pystytään tuomaan tänne infrasuunnittelusta ja sitä kautta jalostamaan se sitten joko koneohjausmalli, mikäli sellainen on tarpeen, tai sitten muu maastomalli sitten tuonne mittaamisen käyttöön ja tarkekuvien tekemistä varten. Pistepilven vektorointi, mihin tänä päivänä pureudutaan tuolla vähän maastomallin tuottamisesta myöskin. Tunneliaineistoja käsitellään. Tunnelipuoli on Suomessa vielä edelleenkin kasvussa ja sanotaan, että maanalaista rakentamista tehdään paljon ja toki tällä ohjelmalla on myöskin oma roolinsa siellä sen tunnelin suunnitelman kautta siitä pistepilvenä toteutetun tarketiedon tuottamisessa. Ja siellä tapahtuu myöskin paljon kehitystyötä tuolla vai sanotaanko näitä konepellin alla, jotka tulee tuolta noiden versiotiedotteiden ja versioiden kanssa sitten näkyviin. Viimeisenä tuossa rivillä on monitorointi, eli tämmöinen rakenteen luonnonmuutosten kautta sijainnin seuranta, niin sellainen ominaisuus löytyy TPC:n monitorointimoduulista myöskin, eli tällainen erätyyppinen monitorointi. Sen verran avaan muutamalla sanalla tätä, eli kohdetta käydään mittaamassa vaikka kerran viikossa, tuodaan ne mittaukset TPC-projektiin, analysoidaan monitorointimoduulilla sitten, mitä siellä matkan varrella on tapahtunut ja mihin suuntaan joku rakenne on menossa ja onko menossa ja ylittyykö joku hälytysraja ja näin edelleen. Tämä on jossakin rakenteessa hyvinkin tärkeä ominaisuus, tärkeä tieto saada irti. No joo, miten lisenssipolitiikka, niin minkälaisia lisenssejä on tarjolla? No joo, tänä päivänä on 3 eri tyyppiä lisenssejä. Ehkä näistä pisimpään käytetty on tuo USB-porttiin liitettävä haspi tai mikrohaspi, sellainen vihreä lisenssiavain. Ja sen käyttö on enemmän tällaisen yhden yksittäisen käyttäjän tarpeisiin parhaiten vastaavaa. Eli lisenssi kulkee sen tikun mukana tietokoneesta toiseen, vaikka ohjelma olisi asennettuna useampaankin työasemaan. Sitten verkkolisenssi on sanotaan, että isompien organisaatioiden eniten käytetty tyyli, eli lisenssipalvelimella on X kappaletta käyttöoikeuksia, joista sitten verkossa ohjelman avaavat työasemat saavat sitten ne lisenssit käyttöönsä. Tässä välillä kysellään, että miten sitten, jos mä en olekaan toimistolla, niin kun mä saan tuon ohjelmiston sitten käyttöön, niin meillä on verkkolisenssi, niin esimerkiksi VPN-yhteyden kautta tämä lisenssi on mahdollista saada, kunhan ollaan yhteydessä siihen lähiverkkoon, jossa sitten käytännössä lisenssipalvelin myöskin sitten sitä lisenssiä jakaa. Ja toki lisenssin lainaaminen on myöskin mahdollista, jos ollaan paikassa, jossa nettiyhteydet ei ole käytössä, niin jos on 2 tai enemmän käyttöoikeuksia palvelimella olemassa, niin sieltä voi aina lainata lisenssin sitten tämmöiseen tarpeeseen. Sitten uusimpana näistä on sitten tämä vuosimaksullinen, eli tämä käyttäjäkohtainen tällainen niin sanottu SaaS-lisenssi, subscription-lisenssi. Ja tämä on sellainen ehkä mielletty enemmän tällaisen projektikohtaisen käyttöön, eli silloin ohjelmisto ei osteta itselleen, vaan maksetaan sen käyttöoikeudesta. Tämä on sidottu Trimble ID-tunnukseen, joka käytännössä on sähköpostiosoite, jolla kirjaudutaan ohjelmasta siihen lisenssiin ja saadaan sieltä ne lisenssioidut ominaisuudet käyttöön. Ja projektikohtaisesti ehkä tässä voisi mainita myös sellaisen, jos samalla projektilla käytetään tai on tarve käyttää ohjelmaa vähän erityyppisellä kokoonpanolla. Silloin se voi olla sidottu tietylle käyttäjälle, on tietty kokoonpano, toiselle käyttäjälle toisenlainen kokoonpano, ja sillä tavalla saadaan ehkä enemmän joustavuutta siihen lisenssin käyttöön. Tämä on hyvä huomioida. Mites, onko ohjelmiston testaamiseen olemassa mitään testilisenssiä? On. Jos haluaa testata tätä ohjelmiston ominaisuuksia ja käytettävyyttä ja käyttöliittymää, niin tuolta Trimblen nettisivulta Trimble Business Center puolelta on mahdollista hakea sieltä tai pyytää sieltä käyttöön tällainen testilisenssi, joka tulee itse asiassa tähän sähköpostiosoitteeseen sidottuna, eli tällaisena SaaS-lisenssinä, ja sen testauksen kesto on 30 päivää. Ehkä se on hyvä huomioida, että se 30 päivää on sille Trimble ID:lle
kerran käytettävissä ja sen jälkeen sitä ei voi enää uudistaa. Se on testattu, mutta kyllä 30 päivän ehtii käydä ohjelmiston toimintoja varsin hyvin ja laajasti läpi. No, tässä on näihin niin sanottuihin perpetualta, että puhutaan tästä USB- ja verkkolisensseihin liittyvät 7 kappaletta pääohjelmaversioita, jotka on tuolla ylärivissä. Ja sitten alhaalla on sitten niihin erikseen liitettäviä erilaisia moduuleita, ohjelmamoduuleita. Ja näistä ehkä jos katsotaan sitten, että eniten tätä ohjelman käyttöä käytetään tuon Advanced-lisenssin avulla. Ja tämä pistepilviasiat löytyy perustoiminnoiltaan tuolta Scanning-moduulista. Ja tietysti tuolla vasemmalla on sitten tämä mobile mapping, eli silloin kun mennään tuonne mobiililausekkeilausten puolelle, mutta siitä tuossa vähän myöhemmin sitten lisää. Mutta näillä työkaluilla päästään jo varsin pitkälle noissa pistepilven käsittelyissä. Sitten jos katsotaan seuraavaa tänne SaaS-puolelle, niin taas täällä on sitten nämä 7 erilaista vaihtoehtoa, ja näistä tämä Surveyed Mapping on sitten se, jossa nämä äsken mainitut pistepilviominaisuudet mukana. Toki täällä on myöskin tänne Mobile Mappingin puolelle omansa. Enterprise on vastaavasti sellainen, jossa on nämä 3 ensimmäistä plus muutamia muita työkaluja sitten lisää tuolla olemassa. Tämä näyttää vähän yksinkertaisemmalta tämä SaaS-lisenssointi, mutta tämä löytyy kuitenkin ihan samat moduulit kuin noista pysyvistä lisensseistä. Tai samat ominaisuudet. Periaatteessa aika pitkälle samoja ominaisuuksia löytyy täältä, että niitä on jollakin tavalla pikkasen eri tavalla järjestetty. Sanotaan, että semmoisen kartoittajan käyttöön, kartantuotantokäyttöön ja sellaisten lopputuotteiden käyttöön tämä starteri riittää monessa tapauksessa varsin hyvin. Sitten jos tehdään staattista havaintolaskentaa tai tasoituslaskentaa tai takymetrijonojen tai vaihtoverkkojen laskentaa, niin silloin mennään ehkä tänne Site and Feed puolelle. Ja sitten taas tämä pistepilviominaisuus noiden edellisten lisäksi tulee sitten Surveyed Mapping puolella ja niin edelleen. Muistanko oikein, että oliko joku ihan, ainakin aikaisemmin oli tämmöinen lisenssivapaa versio, joku katseluohjelma, onko tämmöinen vielä olemassa? Se on olemassa jo, eli tämä ohjelman voi asentaa ja ottaa käyttöön ja avata ilman lisenssiä. Toki siellä on rajatut ominaisuudet, mutta siellä voi katsella asioita. Siinä voi tuoda käsittääkseni myöskin jossakin määrin kevyitä pistepilviä katsottavaksi, mutta ainakin näitä sanotaan takymetriä, GNSS-mittauksia, niitä mittauksia. Toki käsittelytyökalut sieltä on sitten varsin rajatut, mutta katseluohjelmana kyllä. Eli ohjelmaa voi ottaa käyttöön kyllä silläkin tavalla. Sitten jos kiinnostus herää riittävästi, niin sitten voi pyytää siihen. Eikä tarvitse asettaa ohjelmaa enää uudestaan, vaan siellä on kaikki tavallaan ominaisuudet tulee sen yhden asennuksen kautta. Kyllä tulee jo, että se asennuspaketti sisältää kaikki ne ominaisuudet. Asennuksen yhteydessä voidaan valita vielä, että mitä ominaisuuksia halutaan sieltä asettaa. Eli se laajuus alkaa olla sitä luokkaa, että on ihan perusteltua vähän harkita, että kuinka paljon ja mitä ominaisuuksia sitten tulee tarpeen. No joo, mennäänpäs itse varsinaiseen asiaan, eli tähän pistepilvimaailmaan ja miten TPC:llä pistepilviä pyöritellään ja mitä ominaisuuksia sieltä löytyy. Ilmeisesti tuki eri tekniikoilla tuotetuille pistepilville on varsin kattava. Se on kattava jo, että tuossa on jonkin verran tätä repertuaaria, mitä laitetekniikoita, mistä laitetekniikoista pistepilviä tulee. Tämä oikein alakulman laitteisto, halusin tähän sen tuoda sen takia esille, koska tämän kyseisen laitteiston pistepilville, eli tämä raidegeometrian ratapuolen laserkeilauksen ohjelmistolle ja tuotteelle on oma ohjelmistonsa, joka ei sisälly ainakaan tällä hetkellä tuonne Business Centerin puolelle. Eli siellä on tällainen kuin Trimble Gedo Scan ja Gedo Office ja niin edelleen. Tällaiset tuotteet, jotka siellä taas sitten jalostaa tätä pistepilviä, koska se on niin erilainen maailma verrattuna tähän muuhun väyläinformaatioon, väylägeometriaan, väylätietoon, että sen takia sen kehitys on ihan toista luokkaa ja tarvitsee omat tietyt käsittelysäännöt sitten, miten tämä ratamaailmassa tulee olemaan. Niistä ehkä tullaan, ja on välillä järjestetty webinaareja myöskin, kuinka tämä pistepilvi käy. Taisi olla vuosi sitten marraskuussa viimeksi käytiin tuota asiaa läpi, ja siitäkin löytyy tallenne, jos näin halutaan, niin tarvittaessa jakoon, ja laittakaa viestiä tulemaan, jos haluatte sen uudelleen sen linkin sitten ne laitetaan, mutta muuten niin hyvin laajasti erilaista niin jalalla olevaa kuin liikkuvaa laserkeilausaineistoa pystytään tuomaan tuolta ja osassa jopa ihan suoraan raakaformaattinakin.
Aivan. Eli ei tarvitse olla Trimble-laitteella tuotettua aineistoa. No näin se on pakko rehellisyyden nimessä todeta, että se voi olla tuotettuna lähestulkoon millä tahansa laitteestolla tai fotogrammetrian työkaluilla. Joo, no mä voisin tästä mobiililaserkeilauksesta sanoa, kun itse nyt sen kanssa jonkin verran olen työskennellyt, niin aikaisemminhan tässä tarvittiin useita eri ohjelmistoja siihen, että saatiin georeferoitu värjätty pistepilvi, niin tässä on nyt jo jonkin aikaa ollut tämä mobiililaserkeilausdatan käsittely täällä TBC-ympäristössä. Tämä Ajoran jälkilaskenta aikaisemmin tapahtui Postback-ohjelmistolla. Näissä Trimblen järjestelmissähän on Applanixin GNSS-imujärjestelmät ja niiden jälkiprosessointi on tehty Postbackilla. Nyt tämä on jo pari versiota takaperin taisi olla tuossa TBC:ssä mukana, eli koko prosessi voidaan hoitaa TBC-käyttöliittymällä, eli Ajoran jälkilaskenta, pistepelipärjäys, kaikki kuviin liittyvät käsittelyt ja sitten näiden pistepilven yhteensovitus, eli jos on ajettu vaikka ajorataa molemmilla kaistoilla tai kahteen eri suuntaan, niin ne voidaan keskenään yhteensovittaa TBC:llä ja pultata sitten kiitopisteisiin, tukipisteisiin. Ja sen jälkeen tietysti aletaan käyttämään näitä TBC:n pistepilviominaisuuksia, eli tämä perustyö, mikä mobiilikartoitukseen liittyy, että saadaan se pistepilvi siihen jatkokäsittelyyn, niin se hoituu täällä TBC-ympäristössä. Ja varmaan se luokittelu on ensimmäisiä vaiheita, mitä pistepilville tehdään, vai mitä? Kyllä se useimmiten tästä lähtee liikkeelle. Eli välillä kuulee vähän sellaisia pelonsekaisia kommentteja ja kysymyksiä sitten, että miten tämän ison ja massiivisen pistepilven kanssa pärjätään, että jos tästä lähdetään sitten poimimaan asioita tai hakemasta maanpintaa ynnä muuta esille, että mitäs tähän on sitten tarjolla. Niin nykyisellään tämä pistepilven luokittelu on niin perustoimintoja näille jatkojalostuksille. Ja tuossa on ohjelmistoversion myötä tapahtunut muutoksia. Tämä luokittelu on ollut jo jonkin aikaa hyvin perusluokittelun tyyppisesti, eli maanpinta, korkea kasvillisuus, rakennukset, tietyt muut yksityiskohdat sieltä on pystytty luokittelemaan, mutta täällä on tullut myöskin uutta, eli jos otetaan tuossa yksi lisäkuva tuolta liikkeelle, niin tämä on TBC:ssä uniikki ominaisuus verrattuna tuohon esimerkiksi RealWorksin luokitteluun. Siellä tämä ulkona tapahtuva luokittelu on jaettu kahteen eri osioon, eli siellä on sekä maanpäällinen, mutta myöskin ilmasta tulleen keilauksen luokittelussa on omia työkaluja, omia referenssejä. Toki sisätilaluokittelu on myöskin täällä niin kuin RealWorksissa, eli saadaan rakennuksesta ja rakennuksen sisätilasta sitten seulottua se ylimääräinen, sanotaanko sellainen kovista pinnoista erottuva data pois siitä loppukäsittelystä, että päästään periaatteessa niiden varsinaisten kovien rakenteiden tai kantavien rakenteiden puolelle paremmin kiinni. Mutta niin kuin näkyy niin tuosta poimittavista luokista, niin täällä on aika hyvä otanta jo nykyisellään tästä erilaisista kohteista, mitä tuo ohjelma pystyy siitä pistepilvestä sitten poimimaan ja jakamaan sitten luokkiin. Sitten täällä on tämä tarkentaminen vielä, eli tätä maanpintaa voidaan esimerkiksi tiivistää, eli vielä sieltä ne viimeiset ruohonkorret sitten eliminoida pois, jotta päästään siihen varsinaiseen maanpinnan rakenteeseen kiinni. Sitten myöskin tiettyjen yksittäisten kohteiden, tämmöisten pylväiden kautta kylttiä ja rakennusten seinälinjojen ja tämän tyyppisten kohteiden tarkennuksessa on vielä sitten työkalu, jolla voidaan sitä parantaa myöskin. Mutta tällaisilla luokitteluilla lähdetään liikkeelle ja sitten tähän luokitteluun on tullut myöskin ihan uutta teknologiaa, voi sanoa, että uraauurtavaa teknologiaa tänne, eli tämmöinen koneoppiminen ja koneen opettaminen, tietynlainen tämmöinen, puhutaan AI-teknologiasta, miten tämä on tullut sitten ja mahdollistanut sitten ihan uusia mahdollisuuksia, uusia työkaluja tähän, eli täällä voidaan opettaa ohjelmalle, että ton kokoinen ja ton mallinen kohde, haemme tästä pistepilvestä ja tallenna tämä hakurutiini, tallenna tämä määrittely ohjelmaan niin, että sä voit käyttää sitä myöhemmissä pistepilvissä myöskin. Eli tässä kuvassa näkyvä vihreä laatikko on tämmöinen muuntamokaappi, jolla on tietyt dimensiot ja se voidaan tuonne määritellä ja sitten antaa ohjelmalle komentoa, että hae tästä pistepilvestä kaikki muuntamokaapit. Eli sun ei tarvitse erikseen lähteä niitä keräämään sieltä hakemaan pistepilvestä, että mikä tämä on ja kohteita tällä tavalla tuoda
tuoda esille. Eli tämä on mielenkiintoista päästä koeponnistamaan. Tämä on oikein todenteolla, että kuinka tuolta esimerkiksi vaikka nyt MX9 tehdystä laserkeilauksesta lähdetään hakemaan kohteita. Kyllä. Tämä on ilmeisesti ihan tässä viimeisimmässä versiossa, joka oliko se ihan viikko pari takaperin on tullut. Joo, tämä taisi tulla 2 viikkoa sitten tarkalleen ottaen markkinoille, tai julkaistiin tämä uusi versio. Se, että tietysti tämän lisäksi tuossa pistepilven luokittelussa ja niiden yksityiskohtien poiminnassa, ehkä semmoinen on syytä mainita, että tuosta mobiililaserkeilausaineistosta pystytään hakemaan myöskin kaivon kannet. Sekä sitten myöskin nämä ajoratan merkinnät on sellainen, mitä tuolta väylätiedosta halutaan sitten inventoida ja halutaan selvittää myöskin sitten ja kerätä sitten myöhempää käsittelyä varten. Onko sulla mitään käsitystä vielä tässä vaiheessa, että minkä tyyppisiä kappaleita pystytään tuonne luomaan? Onko ne tämmöisiä laadikoita vai voiko se olla monimutkaisempia? Sanotaan näin, että täällä ei ilmeisesti ei ole rajattu, että minkä muotoisia ne on, lähinnä se, että millä tavalla halutaan ne pistepilvestä irrottaa. Eli tässä käyttäjä pystyy tekemään luokituksia ja käyttäjä määrittelemään niitä, että minkä muotoista, minkälaista, minkä kokoista kappaletta, minkä kokoisella ruudulla, paneelilla, hakuparametreilla tätä tehdään. Mutta sitten tietty käyttäjälle tämä on haluttu tehdä mahdollisimman yksinkertaiseksi. Ne tietyt perusasetukset, perustyökalut, perustoiminnot sieltä löytyy jo varsin helposti, mutta voidaan vielä tehdä omia sovelluksia, omia tarkennuksia sinne. Eli jos on edistynyt käyttäjä, niin pääsee varmasti enemmän pureutumaan tuonne ja hakemaan niitä asioita tällä toiminnolla. Mutta tästä tullaan varmasti vielä puhumaan myöhemmässä vaiheessa, koska mä näen, että tämä on niin tärkeä asia tuossa pistepilven jatkokäsittelyssä. Kyllä, tämä on se, mitä tässä on vähän odotettukin, että koska tämä tekoäly tulee vähän laajemmin tähän pistepilven jatkokäsittelyyn. Tästä varmaan järjestetään oma webinaari, että se on tärkeä aihe kyllä. Täytyy itse opiskella tämä niin kuin juurta jaksaa sitten. Mutta tässä on esimerkkinä, puhutaan sitten kohteiden poiminnasta. Tämä työkalu on ollut jo jonkin aikaa täällä pistepilven ominaisuuksissa, eli tuosta lähtee varmaan video käyntiin seuraavalla klikkauksella. Eli tässä on luokiteltu pistepilvi, josta halutaan kartoittaa kaikki puut. Annetaan yksi esimerkki, klikataan tuolta runkoon jostakin kohtaa, ohjelma poimii puusta tiettyjä asioita. Tämä voidaan myöskin automatisoida, eli tehdä eräajona, määrittää sitten asioita. Se, mitä tässä puusta poimitaan, niin se ei pelkästään se sijainti, vaan sieltä tulee myöskin sen puun tietyt dimensiot, eli rungon läpimitta, oksiston halkaisija sekä myöskin tämä rungon korkeus. Ja se, mitä tämä ohjelma tuottaa täältä sitten fyysisenä palautteena, niin on tietysti siihen kyseiseen lajikoodiin sidottu karttamerkki ja sen puun symboli. Eli saadaan karttakuva aikaiseksi tuosta pistepilvestä näiden puiden osalta, vähän muidenkin kohteiden osalta, mutta sitten sen lisäksi bonuksena tänne saadaan vielä nämä 3 attribuuttia, 3 dimensiota, jotka tallettuu tuon pisteen mukana ja voidaan sitä kautta viedä sitten siihen järjestelmään, tietokantaan, mikä itsellä on sitten käytössä ja mihinkä se halutaan viedä. Sitten puu ei ole suinkaan ainoa kohde, vaan sitten lisäksi voidaan tällaisia valasintolppia, muita tolppia täältä myöskin poimia automatiikalla. Täältä tuleekin nykyisellään sitten 4 erilaista attribuuttia. Koodikirjastossa näitä 2 attribuuttia ei ollut, jotenka mitä laittaa sinne, mutta sen tolpan halkaisijan ja korkeuden lisäksi niin täällä on myöskin tämän tolpan kaltevuus. Okay. Ja kaltevuuden suunta on tuo viimeinen attribuutti, joka nyt on vähän jäänyt tuosta tekstinä pois. Eli noin 4 attribuuttia tallettuu tämän kyseisen tolpan kohdalla. Eli jos kaltevuuksia halutaan verrata, että onko tämä pysynyt kallellaan vai onko routa käännellyt, niin tällaisen analyysi on myöskin mahdollisuutta. Ja tämä on itse asiassa tämä viimeisimmän ohjelmaversion ominaisuus. Okei, aivan loistavia asioita. Ilmeisesti ihan automaattisesti tallentuu tai täyttyy noi attribuuttitaulun kentät, niin ei manuaalisesti tarvitse sinne syötellä. Joo, se on automatiikkaa, eli koodikirjastoon määritellään noin, mitä attribuuttien keräämistä sieltä tehdään, ja sille on oma määrittelynsä, joka pystytään tallettamaan tiedoston muotoisena, eli se sama määrittely on sitten kaikissa TPC-projekteissa tai halutus TPC-projekteissa mukana. Eli tämä on tämmöinen attribute mapping, attribuuttien kartoitustoiminto, mikä noista löytyy. Sen lisäksi tietysti tässä on pari esimerkkiä, mutta sitten on esimerkiksi tällaiset liikennemerkkien tolpat,
ynnä muut tällaiset vielä sitten siellä kohteiden poiminnan puolella. Mutta nämä on pistemäisiä kohteita tässä. Ja sitten tästä pistepilven suorituksesta kysellään kanssa, että miten mä pääsen noista ylimääräisistä pisteistä eroon, koska mä haluan sieltä tuottaa vain tietyt tärkeät osat. Niin täällä on myös tällainen pistepilven filtterointi, eli tietysti maanpinnan suodatus sieltä, eli saataisiin se mahdollisimman tarkkaan se aluskasvillisuus poistettua, jotta päästään siihen varsinaiseen maanpintaan, niin täällä on toki mahdollisuus filtteroida sitä vielä entisestään sen luokittelun lisäksi. Ja täällä on myöskin ohjelmassa otettu tätä syväosaa tai tällaista koneoppimista käyttöön, eli kyllähän tästä AI-teknologiaa kuitenkin on. Sitten tämä pistepilven harventaminen, eli jos halutaan tällaista korkeusperusteista suodatusta, halutaan selvittää, eli vaikka nyt sanotaan asfalttialueella, meillä on siellä liikkuvia ajoneuvoja, käveleviä ihmisiä, ynnä muita ylimääräistä sellaista, niin voidaan tämän korkeuden perusteella lähteä suodattamaan sit sieltä sellaiset kohteet pois, jotka siihen maanpintaan tai siihen asfalttipintaan ei kuulu. Ja sillä tavalla saadaan se käyttöön. Ja sitten erilaisia hajontaa, pistepilven hajontaa, mikäli tuolla esiintyy sitten, niin voidaan tämmöisestä linjamaisesta kohteesta sitten suorattaa eri filtteroinneilla, eri tasoisilla filtteroinneilla sitten halutulla määrällä pois. Eli saadaan sitä pistepilvi lopputuotteesta mahdollisimman edustava ja mahdollisimman hyvä ja tarkka esitys sitten aikaiseksi. Kyllä. Vektorointi, mitäs sieltä löytyy vektorointiominaisuuksia? Äsken tuossa puhuttiin näitä pistemäisten kohteiden poiminnasta, niin sitten on tällainen vektorointi, ja tässä esimerkissä on sitten näiden ilmajohtojen vektorointi, eli luokittelun puolelta pystytään nämä ilmajohdot luokittelemaan, mutta sitten nyt jos halutaan tietää, että mitä sinne itse asiassa tarkalleen ottaen kuuluu, niin voidaan valita tuolta esimerkiksi pylväsväli, ja tuossa tapauksessa nyt kaksi ilmajohdinta, annetaan sille parametrit, että kuinka tiheällä minkälaisella viivan segmentillä halutaan vektorointia tehdä, ja ohjelma lähtee toteuttamaan sitä tuolle pylväsvälille sitten näillä parametreilla, ja niin kuin tuossa näkyy, niin sieltä tulee kartoitusta, sieltä tulee polyline, ja ohjelma piirtää sitten tuosta mikä hakee sitä pistepilveä, ja tämä on jo vähän vanhemmalla ohjelmaversiolla tehty video, eli siinä voi olla, että siinä on tullut tätä ominaisuustietojen keräämistä vielä senkin jälkeen lisää, mutta tällä tavalla pystytään useampia johtimia sieltä hakemaan sitten ja tallettamaan sitten ihan tämmöisenä polyline-objektina, josta voidaan sitten viedä tuonne vaikka taiteviivana sitten jatkokäsittelyyn ja jatkoanalysointiin näillä. Sitten on tämä mielenkiintoinen, eli tällaisen väyläkohteen taitteiden poimintaa, ja täällä taas sitten haetaan ensimmäisenä se kohta, missä nyt on tyypillisimmillään ja mikä nyt edustaa tätä kohteen, tässä tapauksessa reumakiven poikkileikkausta. Poikkileikkauskuvannosta osoitetaan sitten taitteet, jotka halutaan ohjelman sitten tuolta pistepilviaineistossa tuosta kohtaa hakea. Samalla tavalla annetaan taiteviivalle väli ja ohjelmalle näytetään vähän suuntaan, että tuohon suuntaan, ole hyvä ja ala kävellä. Eli siellä koko profiili kerralla kaikkine pisteineen. Kyllä. Eli tässä on sitten vielä nykyisissä versioissa, niin täällä näiden taitteiden lukumäärää ei erikseen ole sillä tavalla rajoitettu, että muistaakseni 14 eri taitetta pystytään tähän poimintaan ottamaan, eli se on jo aikamoinen määrä. Tässä useimmiten riittää reunakiven kohdalta, niin käytännössä noin 4 taitetta, harvemmin enempää. Mutta se, mitä tästä saadaan sitten lopputuottaneen, saadaan sitten taiteviivat, jotka edustaa sitten tätä kyseistä profiilia ja kyseisen profiilin näitä ominaisuuksia. Eli reunakiven yläpinta, kaltevuuksineen, reunakiven alareuna, asfaltin pinta sieltä ja se tarvittaessa se vesiuran toinen pää ja niin edelleen. Loistavaa. Ja ei muuta kuin eteenpäin sitten aineiston kanssa. No, sitten on tällainen uusin ominaisuus tähän 2023 versioon on sitten tällainen tienpinnan kunnon tarkistaminen, eli tämä tapahtuu mobiililaserkeilausaineistosta, ja täällä yhdellä komennolla pystytään analysoimaan esimerkiksi pinnoitteen kunto, pinnoitteen ominaisuus. Täällä luokittelussa tai tämän aineiston luokittelussa käytetään tällaista amerikkalaista ASTM-standardia. Tätä Suomessa vähän vähemmän on tavattu vielä, mutta tietääkseni ainakin Tampereen yliopistolla tätä on jossakin mielessä
joko otettu tutkimuksen puolelle käyttöön tai muuten täällä käytännössä tarkoitus on nimenomaan analysoida, että miten tämä kyseisen päällysten urautuminen tai urien syvyydet ja tämän tyyppiset asiat siellä on. Ja sitten tietysti, että jos siellä on ihan selkeitä reikiä, niin kuin näissä valitettavasti tässä väylässä tapahtuu, sitten nämä pohjainen olosuhde tekee sitten vähän hallaa tuolle pinnoitteelle, varsinkin asfalttipinnoitteelle ja sorapinnoitteelle eritoten. Mutta täällä pystytään niin kuin luokittelemaan myöskin sitten ne kriittisimmät paikat tuolta ja antamaan sitten se palaute ihan suoraan kartta kautta koordinaattimuodossa eteenpäin sitten sitä kunnossapitoa ja muita toimintoja varten. Ja tästä tosiaan on varmasti tullaan sitten käymään tätä tarkemmin läpi myöhemmässä vaiheessa, mutta haluaisin tuoda tämän sen takia esille, koska tämä on uusia ominaisuuksia sitten tähän pistetietojen käsittelyyn ja sillä tavalla käyttökelpoinen. Sitten tuossa edellisessä versiossa tuli jo mukaan tällainen varastotasojen poiminta, eli jos halutaan tehdä määrälaskentaa niin kuin inventaariotyyppisesti, tai tänä päivänä sitten kaikki nuo maa-aineksia läjittävät organisaatiot tehdään, eli pystytään pistepilvestä sitten suoraan suorattamaan omalla automaattisella toiminnalla sitten nämä erilaiset kasat ja sekä myöskin tuottamaan sitä kautta sieltä sitten tilavuuden määrittely, tilavuuden laskenta. Ja rajataanko tuo kasa manuaalisesti vai löytääkö sen kasan ihan muodon perusteella? No toi itse asiassa oikeinpuoleinen kuva kertoo siitä toiminnasta, eli sieltä valitaan tuo extract stockpile ja silloin tulee kurssori, jolla sä osoitat sitä kasaa, jonka jälkeen ohjelma sitten poimii siitä sen pistepilven ja analysoi sen pistepilven muodon perusteella, missä on kasan helma ja käytännössä luokittelee siitä sitten oman pistepilvialueen, jota voidaan käyttää sitten määrälaskennassa tai muussa dokumentaatiossa. Ja vasemmassa kuvassa tuossa näkyy sitten näitä kasojen nimeämisiä, eli ykkösestä alkaen sitten, niin täällä on nimetty sitten tietyllä oletusnimellä, mutta voidaan sitten tuohon nimeämisenkin puuttua ja muuttaa sitä. Mutta tämä on vahva dokumentaatio sitten siitä varaston tilanteesta silloin, kun sitä halutaan tuolta pistepilvinä sitten tuottaa. Fotogrammetria. Joo, tässä oikeastaan mun täytyy vähän nojata asiantuntijaa tässä pöydän toisella puolella. Että... No joo. Tämä fotogrammetrinen prosessointi tämä ei ole myöskään ihan tuore asia, tämä on ollut aika pitkään, mutta mitä on aika uutta on se, että aikaisemmin tuettiin vain tiettyjä laitteita, semmoisia droneja, UAV-kalustoa, joiden kanssa Trimblellä oli oikeastaan tehty tämmöinen jonkinnäköinen kumppanuussopimus. Nykyään se on täysin avoin, eli sinne voidaan tuoda kaikkien kuvapohjaisten dronien aineistoa. Ja osalle näistä droneista, niin kuin tietyille DJI-malleille, löytyy myös PPK-prosessointi, eli tämän lentoradan prosessointi jälkilaskennalla. Eli se lisää edelleen sitä käytettävyyttä. Ei tarvita mitään oikeastaan lisäohjelmistoa siihen jatkokäsittelyyn. Kaikki voidaan tehdä TPC:llä. Mutta joka tapauksessa kaikkien droonien kuva-aineisto voidaan viedä. Eli sinne voidaan määrittää tämä formaatti, jossa se kuva-aineisto tulee ja koordinaattitieto kuville. Eli sieltä löytyy myös erilaisten lentosuunnitelmien, olipa se korridor-tyyppinen väylämäinen lento tai alueemainen lento tai ympyrämäinen lento tai mikä onkin lentosuunnitelma, niin näiden erityyppisten aineistojen prosessointi, naririkuvat, viistokuvat, erilaiset kuva-aineistot menee tänä päivänä fotogrammetria moduulilla varustettuun TPC. Sitten meillä on vielä vähän tunnelista. No joo, tässä kuva on vielä Lontoon murteella, mutta tämän tunneliaineistojen käsittely ja käyttö ja siellä se pistepilven käyttö ennen kaikkea. Tänä päivänä Suomessa tiettävästi kaikki kallion louhitut tunnelit laserkeilataan sekä sen louhinnan osalta, että myöskin sitten mahdollisen pinnotteen kautta ruiskobetonoinnin osalta. Ja näistä kaikista täytyy olla myöskin numerinen kautta sellainen dokumentaatio, joka sitten voidaan toimittaa kaikille sen projektin osapuolille
niin arkistointia kuin sitten mahdollista muuta tarkastusta varten, niin siihen TPC:ssä on panostettu paljon, eli tänne käytännössä pystytään tuottamaan joko sitten ihan paperille tuotetut kuvat tai sitten ihan tällaiset CAD-tyyppiset dokumentaatiot siitä tunnelin toteutumisesta ja toteutuneesta tunnelista. Ja sekä tietysti niille, jotka mittaa tunneleissa, niin totta kai sen tunnelin suunnitelman jalostaminen siihen mitattavaan muotoon, esimerkiksi Trimble Access-tunneliohjelmalle, tehdään tätä kautta myöskin. Ja tämähän on oma volyylinsa olemassa tuolla TPC:ssä, niin kuin siellä aikaisemmasta volyymikokoonpanosta voitiin poimia. Että tällainen toiminto on ja sitä jonkin verran jo tuolla käytetään markkinoilla ja maailmalla hyvinkin paljon, jos tässä tarkoituksessa. Mutta ei tämä rakentaminen maan päälle on kallista, mutta toisaalta taas kaupunkialueella on tarpeen mennä sinne maan alle ja siellä tehdään nyt hyvinkin monipuolisesti erilaisia kohteita. No niin, meillä ei tarvitsisi mitään varsinaista yhteenvetoa olla tästä TPC:stä, mutta tässä nyt oli tosiaankin pintaraapasuna vähän pistepilviominaisuuksia ja TPC:stä yleisimminkin ominaisuuksia. Ja tässä on todella mielenkiintoisia asioita tässä uudessa versiossa ja näihin varmasti tullaan palaamaan tässä lähitulevaisuudessa, kunhan ensin itse otetaan nämä ominaisuudet käyttöön vai mitä Kari olet mieltä, kannattaako näitä tuoda yleisempään tietoisuuteen enempää? Kyllä ehdottomasti ja tosiaan niin kuin Sakke sanoi, että ominaisuuksien haltuunotto, niin meillä tämä tekeminen tämä on jatkuvaa opiskelua ja jatkuvaa testaamista, että sitä tehdään tuossa niin tämän tukitiimin osalta, tuki- ja koulutustiimin osalta, kuin sitten myöskin myyntitiimien osalta, että kyllähän tämä oman tietotaidon jatkuva ylläpito on tässä jatkuvassa, tai sanotaan, että ihan päivittäisessä työssä mukana. Ja aina kun tulee uusia ohjelmaversio ja tulee uusia työkaluja, niin totta kai niiden haltuunotto on se ensimmäinen, mitä lähdetään tekemään. Ja sillä tavalla halutaan palvella sitten mahdollisimman hyvin myöskin sitten loppukäyttäjiä, että meillä on sitten vastaukset niihin kysymyksiin, mitä sieltä mahdollisesti sitten teiltä asiakkaana tulee. Kyllä, ehdottomasti. Ja tuossa on kyllä just noita mobiilikartoitusominaisuuksia, mitä ehdottomasti meidän täytyy testata ja ottaa haltuun. Ja meillä on mobiilikartoitusdataa eri puolilta maata, niin mielenkiintoista testaa, miten nämä tekoälyominaisuudet toimii. Ja niin kuin mainittiin aikaisemmin, niin testiversio on käytettävissä ja se testiversio, että siinä on kaikki ominaisuudet, että siellä ei ole mitään rajoituksia. Kyllä sillä on aika pitkälle kaikki ominaisuudet siinä testiversiossa taitaa nykyisellään olla jo, kyllä. Eli joko meihin yhteyttä tai oliko se niin, että Trimplen verkkosivultakin saa sen suoraan ladattua vai miten se menee? Joo, Trimplen verkkosivulla tietty, että Trimble Business Center -hakusanalla löytyy Trimplen verkkosivulla ja siellä on sitten tällainen kohta, jossa on sitten tämä trial-ominaisuuden tai trial-lisenssihakupainike, eli siinä annetaan oma sähköpostiosoite, omat henkilöt ja omat tiedot siltä osin, ja sitten sähköpostissa tulee sitten latauslinkki sekä myöskin sitten tiedot, kuinka se niin sanottu SaaS-ominaisuus sieltä otetaan käyttöön. Ja autetaan täältä päästä tarvittaessa sitten, mikäli sen käyttöönotossa on sitten haasteita. Mutta se kannattaa muistaa, että tuon TPC:n asentaminen, siinä vaaditaan tietokoneelle aina järjestelmävalvojan oikeudet, ja se kannattaa siinä mielessä olla huomioituna, että silloin tarvitaan sitä IT-osaston apuja, mikäli omat oikeudet ei siihen tietokoneeseen riitä. Kyllä. Mutta joo, kysymyksiä ei ole tässä tullut, niin varsin tyhjentävä esitys ilmeisesti, mutta kehotan ja tutustumaan ohjelmistoon omatoimisesti tai meidän avustuksella. Siinä on todella paljon ominaisuuksia tänä päivänä ja lisää tulee uusien päivitysten myötä koko ajan. Ja varmasti nimenomaan tämä pistepilvidatan käsittely, niin tämän tyyppisiä tekoälyominaisuuksia, mitä nyt tässä uusimmassa versiossa jo on, niin varmasti ei ole vielä nähty kaikkea, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Et mielenkiinnolla jäädään odottamaan uusia päivityksiä. Mutta
pitemmittä puhetta, niin voidaan tämän päivän sessio päättää ja näissä merkeissä palataan sitten muilla aiheilla seuraavan kerran. Ei muuta kuin hyvää loppupäivää ja loppuviikkoa. Kiitoksia. Moi.